Näin asennat lasitehtaan LED-peilin. Tarkista ennen asennusta, että peili on ehjä ja sen reunat vauriottomat. Peili kiinnitetään seinään J-listalla. Mittaa kiinnityslistan korkeus ja merkitse seinään listan paikka. Kytke muuntaja ja kiinnitä se seinään. Huomaathan, että sähkökytkennän saa tehdä vain valtuutettu sähköasentaja. Tässä videossa peilissä on myös himmennin ja kiinnitys tapahtuu liittimillä. Jos peilissä ei ole himmennintä, niin johdot ovat jo valmiiksi kytkettynä muuntajaan. Suunnittele peilin korkeus ja mittaa mihin kohtaan J-lista asennetaan. Merkitse J-listan korkeus ja varmista, että asennat sen suoraan. Pienissä peileissä riittää 2 ruuvia listaan, isoimmissa voi laittaa 3 tai 4 ruuvia. Valitse ruuvit seinämateriaalin mukaan ja mikäli joudut poraamaan reiän vesieristeen läpi, niin muista tiivistää se silikonilla. Kun J-lista on kiinnitetty seinään, voit nostaa peilin varovasti kiinnityskiskolle varmistaen, että kisko on oikeassa urassa. Peilin voi asentaa useimmiten 4 eri asentoon. Kiinnitysura on takana olevan kehikon jokaisella sivulla. Taustan rakenne voi vaihdella peilityypeittäin, mutta kiinnitysperiaate on kaikissa sama. Varo joka vaiheessa peilin reunoja, sillä ne ovat herkkiä rikkoutumaan. Peilin päällä on sininen suojamuovi, poista se viimeiseksi. Jos pintaan jää liimajälkiä, niin ne lähtevät helposti mikrokuituliinalla tai lasinpesuun tarkoitetulla pesuaineella.